Hey guys, this is Markus and today we're talking about the moon. I'm going now to my friend Petrus' house. He has this large telescope that he uses to watch the moon and other things. And if the sky stays clear as it is now, I hope we can show you some images of the moon very close up. Let's see how it goes. So what is the moon and why do we have a moon? Well, the most widely accepted explanation is that about 4.5 billion years ago, an astronomical body called Theia crashed into Earth, and this collision was so violent that it blasted a bunch of stuff into space. This stuff then accreted, meaning that because of its own gravity, all that stuff gathered together into one thing, which we now call the moon. So now we have a moon which is orbiting the Earth. The moon is it has a radius of about 1,700 kilometers. The Earth has a radius of about 6,400 kilometers, so the Earth is quite a bit larger. In fact, if the Earth was a hollow sphere, you could fit about 50 moons inside of it. And what's pretty cool is the distance of the moon from the Earth. It's about 400,000 kilometers, which means that if you take Earth here, and this is the size of the Earth, then you take the diameter, that size, and you put it 30 times like this, and then you arrive at the moon. So it's not that far away in a sense, and if you were out in space in a way where you could see both the Earth and the moon at maximum distance from each other, they still wouldn't be just little points of light, but you could actually see the object and see what it's like, and I think that's pretty cool. No man has ever seen that. Alright, so if we go to the moon and look at it, what's it made of and what's it like? Well, the moon is a so-called differentiated body, like the Earth, meaning that it has different kinds of layers inside of it. The inner core of the moon is solid, then it has an outer core and a mantle, which are more or less molten. And on top of that, it has a solid crust, just like the Earth. The moon's crust is on average 50 kilometers thick. I think the Earth's crust is on average 40 kilometers or something. And the moon has no tectonic activity. So as you may know, the crust of the Earth is made up from these different tectonic plates, and they keep converging and diverging and crashing into each other and so on, causing earthquakes and other phenomena. There is none of this going on the moon. But there is plenty of volcanic activity, or let's say there has been. Because if you look at the moon, maybe the first thing you will notice is that there are lighter areas and there are darker areas. So these darker areas are volcanic basalt, meaning that when volcanoes have erupted in the past, the lava that erupted onto the surface has spread over these large areas and hardened into a rock which we call basalt. It is a different chemical composition from the lighter areas, so that's why it looks darker. Okay, if that's the dark areas, then what are these light areas? Well, they are called the highlands, and they are simply part of the moon's crust that has not been covered by volcanic basalt. These are called seas, by the way. So we have seas and highlands. What else do we find on the moon? Well, we find plenty of impact craters. This one here is called Tycho. It's my favorite crater because it has a huge so-called ray system. When an object hits the moon, it usually makes a crater, and these things that you see around the crater called a ray system, that is ejecta, meaning that when the collision happens, it throws stuff around the surface of the moon. And what's interesting about these craters is that, of course, if you have two craters, if the first one's ejecta covers the second crater, then obviously the first crater is younger.
Tässä me näemme tämän kaukoputken nyt, että näitä erilaisia osia siitä. Tässä on punapiste, tähtäin. Sen avulla on helppo kohdistaa tämä kaukoputki tiettyyn taivaan kohteeseen, kuuhun, tähteen tai vaikka johonkin planeettaan. Se ei suurena lainkaan, mutta siellä on sellainen pieni punainen piste, niin siihen keskelle saadaan sen kohde. Niin se on myös kohdistettu kaukoputken kanssa, niin kaukoputki käytännössä näyttää sitten myös saman näkymän, kun se on siihen kohdistettu. Sitten täällä lähtee tästä optisesta akselista. Täällä on polttovälin lyhentäjä. Se mahdollistaa, että se kuvakenttä on paljon laajempi. Toinen osa on tämmöinen ihan adapteri, että saadaan kiinni tähän tiettyyn kierteeseen tämä kulmaprisma, joka kääntää sen saapuvan valon, mikä tulee nyt näin 90 astetta, koska muuten meidän pitäisi katsella tällä tavalla sitä, niin se on vähän epämukava asento, niin kun kuva kääntyy 90 astetta, niin siellä on okulaari, mihin katsellaan. Ja siihen totta kai sitten riippuu, että kuinka korkealla kohde on taivaalla. Niin sitten tämä kulmaprisma voi ehkä olla vähän epäkäytännöllinen. On myös mahdollista katsella suoraan tässä kaukoputkin optisella akselilla näin. Voidaan tälläkin tavalla katsoa kaukoputken. Elikkä tää kaukoputken etualalla nähdään aivan ensiksi tämä korjauslinssi, mikä on tää lasi tässä edessä. Sen läpi tuleva valo osuu tänne putken takana olevaan suureen peiliin, joka on pikkuisen kupera, niin se kerää valon tähän keskellä olevaan apupeiliin, mikä lähettää sen valon tähän optiseen akseliin. Eli siellä putken keskellä näkyy semmoinen pieni aukko, niin se valo tulee tänne. Niin se mahdollistaa sen pitkän polttovälin, että valo kulkee ensiksi tänne taakse, sitten takaisin eteen ja sitten vielä keskeltä tänne taakse. Niin siitä tulee se yhteensä pikkusen yli 2-metrinen polttoväli. Okay, we have arrived in Petrus downstairs now, and this is where he processes all the footage and all the photos that he takes of the moon. Eli mitäs me nyt tehdään näillä kuvilla? Ne siis pinotaan. Joo, tai oikeastaan nyt meillä on tämmöinen video, mistä me voidaan pinota yksittäinen kuva. Joo. Video koostuu yksittäisistä kuvaruuduista. 25% niin siitä alkuperäisestä ruutujen määrästä ihan niin tavanomaista. Mä en ole itse, mä oon äärettömän niin epätekninen ja epätieteellinen. Pinominen voi tuntua semmoista hirveän niin vaikealta. Ja joo, aivan. Niin kuin, että ei onnistu, niin se on näissä ohjelmissa hirveän hyvä, että niin näissä pääsee tosi pitkälle, kun vaan klikkailee ja vaikka YouTuben avulla tutustuu, että niin miten ne Kyllä, kyllä. Nyt me niin nähdään, että tämä on se lopputulos tästä prosessista. Lopputulos niin 158 kuvaa on niin valikoitu sieltä videolta. Kyllä. Kyllä se aika hyvä on ja sit voidaan vielä niin kuvankäsittelyohjelmalla niin vähän niin kontrastia, kirkkautta ja terävyyttä säätää, niin saadaan se loppujen kuva, mikä voidaan pistää Instagramiin. Aivan. Tai vaikka nyt ihan niin huoneen seinälle tulosta. Nyt selvistä harrastuksen tarkoitus. Se on niin osa sitä. Joo. No mitäs sä oot kiinnostunut tästä tähtitieteestä?
Se niin lähti varmaan ihan lapsena, että niin Mauri Kunnaksen suuri avaruuskirja. Niin... Aivan, se missä ne menee sillä bussilla siellä. Joo, niin siitä ihan niin lapsesta saakka ollut sellainen kiinnostuksen kohde tähän avaruuteen. Sitten niin nuoruus siellä niin liittynyt Turunsa aikana ja sitä kautta niin päässyt näihin piireihin niin syvemmälle. Okay. Joo. No mitäs nyt tää kuu sitten? Mitä sä oot tästä kuusta kiinnostunut nyt sit viime aikoina? Kuu niin oli silloin just aikaisemmin, kun ensimmäistä kertaa niin pääsin Isoheikkilässä kuvaamaan kaukoputkella, niin se oli sellainen erityinen niin kiinnostuksen kohde. Mutta se oli vähän semmoinen, että silloin mä kuvasin filmikameralle ja silloin niin se jäi kesken se kiinnostuksen kohde. Okay. Se oli niin haastavaa ja ei ole semmoista niin suunnitelmallisuutta, mitä nykyaikana on. Just. Niin nyt on niin tekniikka mahdollista sen, että kuvaaminen on paljon helpompaa kuin filmin aikana. Ja just se, että on niin paljon kaikkea sitä niin lähdemateriaalia, että pystyy suunnittelemaan, mitä kaikkea lähtee sieltä. Joo, aivan. Kyllä. Et vähän sellainen sanonta, että niin nähdä niin metsäpuilta, niin kuussa on sama juttu. Että täytyy vähän tietää, mitä lähtee metsästämään sieltä, että muuten voi ajatella, että se on vaan se kuu. Eli kuu tarjoaa niin harrastajalla aika paljon kaikenlaista oikeastaan. Joo. Siellä on paljon nähtävää. Mutta tietenkin sitten kuun tapauksessa, että se ei ole aina nähtävillä. Ja just ne tietyt pinnanmuodot näkyy joskus ihan vaikka muutaman niin tunnin ajan siellä, niin sen takia se on semmoista niin metsästämistä ja bongaamista, että milloin niin näkisi sen. Alright. Mikäs on sun kuuharrastuksessa seuraava vaihe? Onko sulla jotain uusia vehkeitä, mitä sä ajattelit hankkia vai? Joo, nyt olisi niin tarkoituksena hankkia niin parempi jalusta, mikä olisi tukevampi ja mahdollisesti tämmöinen apokromaattinen linssikaukoputki, mikä on värikorjattu. Alright. Mutta ne on semmoisia pitkän aikavälin suunnitelmia. Joo, kyllä. Kiitos todella paljon Petrus. Tämä on ollut siis aivan äärettömän mielenkiintoista. Kiitos Markus, kun tulit. Tämä oli hauska kertoa tästä harrastuksesta.